Terve. Tehdäänpäs video, vaikka ääni vähän tai aika paljonkin paineissa on, mutta jospa tästä nyt selvää saisi. Joo, edellisestä Factorio-videosta onkin hetki aikaa. Siinä taitaa, olikohan 127 rakettia ammuttu edellisellä kerralla, niin tässä on sen jälkeen hieman puuhasteltu. Ja nythän tämä lukumäärä näyttäisi olevan 7184. Yksi lähti just äsken. Eli tätä nyt on jonkin verran jo hoidettu ja ollaan ylitetty jo yksi raketti per minuutti vauhti. Ja pitäisikö niitä kahta itse asiassa niitä lukuja, mitä nämä nyt näyttää vaikka viimeisiltä tunnilta. Missäs täällä näkyy? Otetaan vaikka nämä kaikki. Tuossa, olisiko ne kaikki? Joo, elikkä no tossa aika monta minuuttia on ollut hiljaista, koska siellä oli mulla tai meillä oli ongelmia punaisten piirien tuotannossa, se oli alhaalla ihan kokonaan vähän aikaa, mutta tämmöstä tää nyt on ollut. Elikkä mitä tää keskiarvo on, 1,7 rakettia per minuutti, että huiput on tuolla 2,6 lähes 3. Että jos vaan tasaisesti saadaan syötettyä materiaalia, niin kyllä lähtee enemmänkin tehoja. Mutta semmonen puuhastelu meillä tässä on ollut. Ja pitäisiköhän tätä vähän esitellä teille, että mitenkä tämä on saavutettu. Tai mitenkä tämä meillä toimii. Voisi näyttää tämän heidän tuotantoja. Eli tällä hetkellä tässä näkyy nämä huiput. Tai mitä tällä hetkellä tulee viimeisiltä tunnilta. Eli kaivetaan 164 000 rautaa. Otanpa ömpy. 165 000. Terästä tulee 16 000. Peltiä tulee 160 000. Se on aika tasaista. Näköjään kuparituotanto vaan ei varmaan tarvii enempää, niin saadaan hiljentämme. Arkut siis täynnä rupeaa olemaan. Mutta lähdetäänpä ihmettelemään. Sähkön kulutus on tämän verran, että 15 gigawattia. 30 gigawattia varmaan voitaisiin antaa parhaimmilla. No niin, mutta tämmönen. Tää paikka, missä nyt ollaan alussa, mistä aloitettiin, niin tää on niin kun meidän aloituspaikka, jota on laajennettu pikkuhiljaa, ja nyt tää pelkästään toimii muistaakseni öljyn tuotannossa ja missään muualla. Eli tänne tuodaan raakaöljyä aina yksittäisillä junilla. Nää on ainoat junat meillä, mitkä kulkee kahteen suuntaan. Ja tässä on nyt jonkin verran tätä. Ei mitenkään älyttömästi. Tää on hyvin sekava. Tää sekaisin tämä päämaja, että tätä ei ole oikein järjestetty nätiksi. Sitten täällä tehdään moottoreita ainakin. Mitä muuta. Täällä on sitten meidän kaikki sekalaiset itemit tehdään tossa ja tossa meni junaa. Moottoreita. Ja sitten tässä on tehdään kaikki nämä mitävän peltit, hiinat. Kiviä tuodaan. Pikkunen kivitehdas tässä. Ja täällä tehdään muistaakseni tykkiin tarvittavia osia. Meidän pieni batteritehas täällä. Vähän lisää battereita. Oikein sekalaista tännekin laitettu ja täällä niin akkujahan nämä oli. Ja tässä on battereita sitten. Tehdään. Materiaali tänne tuodaan. Mikäs tässä? Tässähän tehdään sentrifugi. Täällä tehdään uraania. Tällä lailla sitten tulee tavara tänne. Eli meillä on tämmösiä varoin hyvän kokoisia junia. Ja kolme veturia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 näitä vaunuja. Vaunut kannattaa tehdä, jos hihnoilla tehdään. Ja hiinoillahan tehdään alussa hyvinkin pitkälle, mutta sitten kun palvelimen tehot alkavat loppua, niin pitää siirtyä johonkin muuhun, eka robotteihin ja roboteista sitten eteenpäin. Mutta niin, vaunien lukumäärä kannattaa olla 2 potenssi. Aina. Ja siis lähinnä sen takia, kun se helpottaa purkamista, jos pureta hihnoille. Niin, mutta tällä lailla tänne tulee kaikki raaka-aineet, mitä tarvitsee, eli muovia, kuparia, peltiä, terästä, piirejä, punaisia
vihreitä piirejä, punaisia piirejä, sinisiä piirejä ja sitten tältä pattereita lähtee. Eli tämä koko tehdasalue on niinku moduuleihin jaettu, eli junalla viedään ja haetaan tavaraa. Ja pitäisiköhän lähteä aloittamaan tätä moduulien esittely, jos täällä ei ole mitään ihmeellisempää täällä päämajassa. Ei taida olla. Eli mennään vaikka kahtelemaan, miten toimii pellin sulatus meillä. Kunhan täältä löytyy. Moduuleista sen verran, että meillä on kiertää täällä polttoainejuna, joka jokaiseen moduuliin vie aina polttoainetta, ja polttoaineena toimii ydinvoima tietenkin. Ja nyt tässä mennäänkin plate fuel. Olikohan se tää? Kokeillaan. Ja näpä. Kostutan kurkkuani taas. Kipeänä vähän aikaa ollut niin ääni ohukassa. Niin. Eka menti jonkin aikaa aurinkovoimalla, mutta jossain vaiheessa piti ydinvoimaa siirtyä, kun näitten asettelu, niin se on aika työlästä. Minusta ei loppupelissä hirveän paljon tuu energia. Joko se olisi nyt minun vuoro? Eikö? No joko nyt? Eikö siltäkin? Tämä lähinnä rupeaa olemaan ongelmana, kun kaikki kasvaa, siis yksi raketti per minuutti taikka sitä ylöspäin, niin junaradat alkaa olemaan se jarru itse asiassa. Ei niinkään, että sulatus tai mikään muu. Ja sitten palvelimen teho tietenkin alkaa olemaan jarru. Mutta niin, tälläin on tehty sulatus. Elikkä, niin kuin nyt heilahti. Elikkä tänne tulee aina juna, joka täynnä on malmia. Malmi laitetaan suoraan sulatusuuniin, jotka on moduuleilla nopeutettu. Tässä voisi olla production moduuleita, mutta nyt on speed moduuleita. Elikkä täältä mennään tänne, sulatetaan ja sulatuksessa suoraan laitetaan takaisin kyytiin. Tää sen takia, että tää ei käytännössä vie pätkääkään tehoja. Jos tää, ja tää alussa toimi meillä niin, että tässä oli valtava iso sulatuskenttä, joka toimi roboteilla. Mutta siellä kun rupeaa olemaan 5000-8000 robottia yhtä aikaa, niin se palvelin notkahtaa joka kerta hyvinkin paljon. Ei ole enää pelattava. Niin meillä on nyt tämmönen R, niin sanotusti. Eikäs paljon näitä ois. 30. Eli 30. Näin. Ja tässä on 30 lisää. 60 yhteensä. Ja täällä mulle meillä on suurin piirtein 20 ehkä rautakaivoksia ympärinsä. Ja nämä on laitettu menemään, että Iron 2. Pystytäänkö me tästä hyppäämään suoraan Iron? Missä se on se juna? Tuossa. Ja Iron 2 tässä näkee. Eli tässä esimerkiksi rauta 2 kaivospaikalla. Siellä on jokaisessa kulkee 3 junaa. Ja ne tulee nyt tänne. Ja sitten kun on saatu lasti täyteen, niin sen jälkeen lähdetään tyhjentämään lasti keskitettyyn hubiin. Pystytäänkö me tänne jonnekin hyppäämään? Hubiin, ja pystyttäisikö me jotenkin näyttämään? Eikä näin. Elikkä tähän tulee täydet junat. Ne tyhjennetään täällä. Robotilla tosin. Ja sitten täältä, kun tarvitaan jonnekin materiaalia, niin täällä myös ladata. Tai täytetään ne junat. Ja siihen malliin kuparipaikka toimii aivan samalla lailla. Tänne tulee kuparimalmia ja sitten sitä sulatetaan. Tääkin taitaa olla. Eikäs iso, olisiko tämä isompi jopa? Ei 30. 30 kertaa 30. Näyttää yhden pienemmältä. Ja nekin tänne tulee täydet junat, jotka tyhjennetään. Ja täällä on 500 000 kuparia puskurissa tällä hetkellä. Ja tästä nyt lähtee. Veikataan tämä nyt vaikka niissä vihreisiin piireihin. Ei punaisiin piireihin. Mutta lähdetään vaikka vihreässä piirissä käymään seuraavaksi. Että
New Green Fuel. Ja tuota... sillä lailla. Elikkä... kun lähdetään tekemään valtavan isoja tehtaita, niin tuli hyvin nopeasti huomattua, että roboteilla se ei onnistu. Se pitää suoraan junaan sulattaa ja junilla sitten kuljettaa se tavara. Ja sitten sen jälkeen jarruksi alkaa tulla nämä raitteiden lukumäärät, että pitää tehdä isoja verkostoja. Ja sittenhän siinä olisi, mikä tämä nyt on tämä... oli modi olemassa, jolla pystyy niin kuin monta palvelinta yhdistämään yhdeksi isoksi. Että vie niin kuin kartalta toiselle tavaraa, että sillä saataisiin sitten tosi isoja tehtaita tehtyä, mutta tällä lailla me nyt saatiin tämä 2500. Joko nyt oltaisiin lähellä. Otetaan päältä pois, niin ei karkka. Tässä sama homma, vähän monimutkaisempi. Eli tänne tulee peltiä. Ja sitten tässä... itse asiassa tässä ei näy. Tässä tämä pitäisi olla kuparijuna. Elikkä tänne tulee juna, joka on täällä kuparia. Niin kuin näkyy, täällä on ehtoja. Uskaltaako mennä? Kupari laitetaan tälle puolelle. Se muutetaan kuparilangoiksi. Välissä käytetään auto. Sen takia, koska tää väli on parillinen. Tuo ei yhtä arkkua pysty laittamaan, mutta auto on kahden yksikön kokoinen, niin se mahtuu tähän hyvin väliin. Ja autosta laitetaan suoraan taas junavaunuun, ja junavaunusta laitetaan eteenpäin, tehdään vihreäksi piiriksi ja tuodaan takaisin. Sitten kun on ehto 10 sekuntia in activity ja karko on 41 000 tai yli, tai muistaakseni oli 41 800, tuossahan se näkyy. Sitten se ehto on täyttynyt ja lähdetään viemään eteenpäin. Tämä on myös tämmönen kohtuullisen kokoinen. Se oli kahdessa rivissä, kolmessa rivissä itse asiassa. Ja paljonko tää tuottaa sitten? 113 000. Onko tämä ikinen paljon tehot parhaimmillaan ollut toi varmaankin? Eli 110 000 lähtee tästä, jos niin tarvitsee. Ja ne taas viedään keskitettynä tänne. Täällä on puskurissa 700 000. Ja sieltä taas lähtee junaa viemään täyttä lastia. Sinisille piireille näköjään. Ja kaikkea ei ole näin, eikä varmaan ikinä tule tekemään kaikkea. Red circuit. Fuel. Kaikkea ei ole vielä tällä lailla tehty. Eli meillä on vielä muutama osa tehdasta tehty sillä lailla, että siellä on raketteja, robotteja. Kun esimerkiksi punaisten piirien sulatus suoraan vaunu tai vaunusta vaunu, se var... mä en vähän mietin sitä, mutta se vaikuttaa aika monimutkaiselta. Uskoisin, että se on ihan tehtävissä, että ei ollenkaan mahdoton homma. Mutta ei ole jaksettu sitä tehdä. Ja tää on kohtuullisen iso tämä tehdasalue niin sanotusti. Tuossa oli meidän vanha piiritehas, ne oli tän kokoinen, ei riittänyt. Lähinnä sen takia, koska se toimi robotilla. Elikäs täällä. Elikkä tämmönen härdelli. Täällä taas toimitaan robotilla, elikkä yhteensä on 3913 robottia lentää. Ja tälleen tämmösiä moduuleita löytyy, elikkä 4 tehdasta ja 1, joka tekee kuparia tai kuparilanka. Ja tästä nyt tulee jonkin verran. Tässä en usko, että riittävästi tulee tällä hetkellä punaisia. Et sen takia se viimeisen tunnin aikana on tosi huono ollut. Katsotaas punaisten piirien tuotanto. Joo, 17 000. No ihan se on noussut takaisin, kun se tossa vaiheessa purettiin kaikki jossain tossa ja laitettiin uusi, niin nyt se on noussut tohon 17 000, joka oli aikaisemminkin. Eli ehkä tämä rakettien lähtö taas rupee
tasoittumaan niin sanotusti, mitä se on ollut. Tuossa on lähtenyt taas pari. Mutta tämä pitäisi jotenkin laittaa menemään suoraan, vaan on se tehtävissä varmastikin. Enkä se tarvitsisi muovia ja piirejä ja mitään muuta. Kolmehan näitä on. Kuparia, muovia, vihreitä piirejä. Eli kolme inputtia. Mennäänpä sinisiin vaikka. Blue circuit foil. Se on tässä. Eli taas tämmönen. Etenlähe. Hyvä. Taas tämmönen, että roboteilla 3000 robottia koko ja ilmassa. Ja se tuottaa sitten sinisiä piirejä. Tänne pitäisi ehkä robotteja lisätä joten jonkin verran, tuplata vaikka. Ja mä kuvittelisin, että nämä siniset, nämä on hyvin helppo tehdä suoraan junasta tyhjennys, kun tähän tarvitsee vain öljyä ja sitten punaisia ja vihreitä piirejä. Se on varmaan ihan tehtävissä. Tästä lähtee 3300. Jonkin verran heilumista. Syystä taikka toisesta, ehkä niistä punaisista johtuu. Tuolla ja tuolla. Noin. Tietenkin moduuleita menee hirmu paljon. Niillekin piti tehdä oma moduuli. Moduuleille oma moduuli, jossa tehdään moduuleita. Tuossa. Tuolla on tiedetehas. Eli lopussa kaikki sainiset tiedet tulee sitten niinku tänne. Mutta niin, tämmönen. Eli täällä tehdään production moduleita. Mä en muista, että tarvitaanko näitä yhtään mihinkään muuhun kuin noiden tehtaiden tehostamiseen. Eli yksi tämmönen tehas, joka on tehostettu 750% on crafting speed. Ja sen ympärillä on sitten kaksi niin kuin vannetta, josta tänne syötetään materiaalia. Ja sama homma sitten niissä sinisissä. Plus sitten tehdään erikseen speed-moduleita, koska niitä tarvitaan rakettiosiin, muistaakseni. Ja. Tähän tyyliin voisi pamauttaa sitten vaikkapa... Mitäs on science? Voisiko mennä katsomaan vaikkapa, miten tehdään keltaisia. Keltaista tiedettä. Mä voisin sillä aikaa vähän esitellä vaikka. Eli tässä tehdään robottiosia. Siinä juna jo odottaakin. Itse asiassa toinenkin juna odottaa ja täältä puuttuu... Mitäs väriä meiltä puuttuukaan? Speed-moduleita. Eli tää ihan... Tämän kokoinen riittää niin kahdelle... 2000 tiedepulloa per minuutti, niin sille. Mitäs muuta? Meillä on vielä joku vanha kuparikaivos, joka toimii tuolla hihnoilla. Joo, ydinvoimala. Tähän tyyliin. Elikkä tää muistaakseni tuottaa 5 gigawattia ehkä. Olikohan näin netistä on ladattu tää templaatti. Ja sitten on... Tää onko tää samaa pyörätettynä eri asento? Eikö tämä joku toinen? Tämä ehkä 400. Megawattia. Ja näitä on tuollahan tää iso oli. Tässä. Eli tämä oli se 5 gigawattia. Tää on netistä otettu. Tämmösen kun tekee, niin siinä jonkin aikaa menee. Ja näitä on muistaakseni 6 kappaletta. Isoin homma on näiden putkien vetäminen. Näitä on ihan hitosti. Mutta niin, täälläkö nyt ollaan perillä. Eli tässä on kaikki inputit tähän. Muovia, sähkömoottoreita, vihreitä piirejä, terästä,
oil battery load battereita. Sinisiä piirejä ja kupaaria. Vissiinkin. Niin minä sanoisin, että se on kupaari. Ja tämmönen. Hässäkkä tää nyt on. Eli täällä tehdään näitä low density rastructureita. Ja sitten laitetaan ja kaikki muutkin materiaalit. Tää on ihan kohtuullinen sekamelska niin sanotusti. No, täällä on myös, on tämäkin toimii hihnoilla. Ehkä meillä näitä onkin aika paljon näitä hihnoilla toimivia, en nyt muista, että näitä kun ei joka päivä tarvi lisätä. Semmonen. Molempia tehdä. Nää sitten lähtee menemään raketin laukaisualustalle. Tai siis itse asiassa tiedepuistohan nämä menee, eikö mennäkään raketin laukaisualustalle. Ja pitäisikö se käydä? Space port load white. Mennään space portin. Näytetäänkö lähtee pari rakettia. Jos sinne jotenkin päästä. Mä tässä vähän hannaroin tällä hetkellä meidän kartan esittelyä niin kuin isolla kartalla. Jos viimeiseksi jättäis sen, kun me tehtiin semmonen pikkuinen muuri suojaamaan tätä yritystä niin sanotusti. Tääköhän kautta tämä pyörähtää. Tämmösiä ei pitäisi tehdä. Ne tukkii junarraa hyvin helposti. Vähänkö minä sitten pysähdyn? Pysähdytään sitten. No ole siinä. Tässä. Hetki, niin kututaan sitten juna. Tuo juna. Niin saadaan, kun näkee, kun lähtee pari. Siirretään tätä vaikka eteenpäin, jos sieltä joku haluaa tulla. Vai otanko minä tämän syliini? Ehkäpä näin. Jos haluaa 2,5 rakettia per minuutti, niin 4 ei riitä. Pitää olla 8. Ainakin näin minä perustelin itselleni, kun plänttäsin nämä kiinni tänne alas. Ja. Missä olet jo tulossa? Hyvin lähellä. Ja mitäs muuta? Niin. Jänskättää niin paljon, että kun tulee tänne. Joo, siinä onkin jo tulossa muita raketiosia. Eli tämän pitäisi periaatteessa pamauttaa aika nopeasti. Paljonkohan tämä edes toi näitä? Hyvin nopeasti ainakin tyhjini. Seurataan silmä kovana, että mitä tapahtuu. Lähteekö yksikään vai lähteekö kaikki? Ei kyllä yksikään. No olen kyllä melko pettynyt nyt. Onko tällä toista junaa siellä? Olehan sinäkin sitten. Niin, mutta minä voisin sitä tässä odotellessa esitellä. Tää on aika iso. Tämmönen. Ja me tässä huvitellassa tehtiin tämmönen trumppimainen ratkaisu, eli muuri pitämään alienit ulkona. Ja se on varustettu tykeillä. Ihan vaan koska kivoja on tykit. Näkyisköhän täällä jossain. Täällä pitäisi jossain kiertää. Tää on huoltojuna itse asiassa tämä, kun tämä on tykkijuna. Muistaakseni. Joo, täällä kiertää tämmönen juna, jossa on varaa osia muurille. Kaikkea mitä tarvitsee. Ja vaan tapettu alienitä. Ja sitten täällä jossain pitäisi olla tykki. Missä näkyy? Kyllä niitä oli useampi per sivu. No maastoutuna niin hyvin, ettei niitä huomaakaan. Ja tämän tekeminen oli aikamoinen työmaa.
Eli tässä on tää tämmönen, miksi tätä sanotaankaan, laatsereita hirmu paljon, ja sitten tykit on täällä jossakin. Onks mä itse asiassa tästä? No hehe. Elikkä täällä jossain pitäis olla. No, katsotaan. Tuliko tähän nytten sen verran osia, että lähtis jokunen raketti? Tää on kyllä nyt erikoista. Ja täällä... Jahas. Tämähän se voi vaikuttaa, että minkä takia nyt ei nähdä valoshowta. Kun sanoin, että niitä umpikujia. Tässä on, kato, kun juna yrittää kääntyä tästä varmaan tämä. Että tämmöstä uukennosta näin. Niin se tukkii tän. Yrittää kääntyä tänne, mutta nämä junat ei saa sitten tulla. Ja sitten meillä ollaan paska homma. Pitäisikö se mennä korjaamaan ihan vitsillä? Kaksi näitä, niin kulkee kovemmin. Noin. Oil 6. Mennään mekin sinne. Niin, pari kertaa mä oon pyrkinä näitä ottamaan pois, koska niistä on varjeessa. Niin, tämmönen. Tämmönen tämä meidän muuri. Ja tämän tekemisessä meni jonkin aikaa. Tämä päästöt rupeaa olemaan ihan kohtuulliset tässä. Niin nämä eliinit vaan laajenee ja koko ajan saa olla tappamassa näitä, niin sitten kun tekee kunnollisen muuri, niin ei tarvi siltä jännittää niin paljon. Ja meillä täällä muurin sisällä on vielä ihan mainioita rautakaivoksia, että tuossa on 37 miljoonaa, 50 miljoonaa kuparia, 64 miljoonaa kuparia, 103 miljoonaa rautaa. Kyllähän tässä 49 miljoonaa. 40 tossa olisi ihan hyvä, jos taas molempia. Että... Tämmönen puuhastelu. No kyllä jää harvittamaan, kun tästä ei lähtenä yhtään mitään. Ollaanko lähellä? No niin, nyt ollaan itekin täällä jonossa. Pysäyppäsi, otetaan taskun tää. Ja sit mennään ihmettelemään, että mikäs tässä vikaan. Tai mitenkä tämä lukko saadaan avattu. Täällä on kaksi teräsjunaa ainakin. Aloitetaan vaikka tästä näin. Tolleensa. Pitäisikö se jättää tältä toisesta päästä myös? Toi pois, kunhan päästä. Metsähus. Noi pois tosta. Noniin, nyt se taitaa lähteä kulkemaan. Pitäisikö hypätä kyytti? Mikähän me ollaan menossa? Minä etelään haluan. Ja. Tuohon kyytiin. Sulatukseen ollaan menossa. Eli tämän tässä esimerkiksi on just tämmönen yksi iso ydinvoimala ja tässä toinen. Näetkö tältä yhtään mitä? Kyllä tää tuntuu nyt, että minuutti on mennyt. No niin, mutta ei kai siinä. Tällä ei nyt oo kyllä raketti per minuutti tahti selvästikään kuin tämän videon aikana. Ei, tähän tuli kuin päivitys ja se on muuttanut tän mullan suunnan. Aika siisti. Niin, elikkä mitäs täältä nyt viimeisen 10 minuutin aikana on lähtenyt? Ei yhtään mitään. No, tämän tehas pitää korjata jossain vaiheessa, niin rupeaa lähtemään vähän enemmän. Mutta tähän mennessä todistetusti kuitenkin on 7192 rakettia lähtenyt, niin ei yhtään hullummi. 10 000 olisi kiva luku tietenkin, mutta aina ei voi voittaa. Mut joo, tällä lailla tehkää muutkin. Elikkä roboteilla pelkästään. Roboteilla pääsee aika pitkälle, mutta ei sillä maaliin asti mennä. Niin. Suoraan junasta sulatukseen. Ja suoraan siitä sitten takaisin kyytiin. Siitä eteenpäin viedään. Ja
Sitten teillä oikeastaan ongelmana on junaraitteet. Nämä pitää saada toimimaan paljon sulavammin, mitä nämä esimerkiksi meillä tällä hetkellä toimii. Ja mitenköhän paljon meillä itse asiassa on junia, koska tää kumminkin aika paljon junia tarvitsee. En kehtäisi laskea. Satoja varmastikin. Vihreitä piirejä. Tämmönen lista. Aika hitosti. Ja aika hauska itse asiassa, kun tässä kahtoo nyt tätä karttaa. Niin tässä niin kun näkyy niin kun vähän niin kuin jotain matoja tai mitä tässä kulkisi tässä organismissa. Siellä ne kulkee ympärissä jumissa, avataan ne jossain tai jotain muuta vastaavaa. Esimerkiksi täällä kupari. Aa joo, meillä oli teräsongelma. Täällä ei ole yhtään puskurissa mitään, koska nämä oli siellä jumissa. Montako junaa täällä nyt on tulossa? Kaksi. Täällä tulee kolmas. Joo. Nyt lähtee taas terästä tulemaan, kyllä tää tästä herää. Niin, tämmönen. Tehtiin tehdas. Pitää miettiä, junaa alta pois. Katsotaan mitä seuraavalla kerralla keksii. Jep, moikka moi.